Mika Pyörälä, kärppäjoukkue kotiutui myöhään eilen illalla ja täällä Raksilassa on taas täys kuhina päällä. Minkälainen fiilis tuosta kahden pelin vieraskiertoista jäi? No ihan hyvää fiilistä. Paljon tietenkin matkustettiin ja pari peliä, niin parin päivää, niin se ihan kova paketti. Mutta mun mielestä pelattiin hyvää lätkää ja saatiin sellainen tulos sieltä aikaiseksi, kun haluttiinkin. Niin, reissu oli tuloksellisesti hyvä maaottelutaululla. Ilmeisesti tehtiin oikeita asioita, kun paluu peleihin oli voitokas. Miten sä itse vietit tuota pelitaukoa? No, reenate ja levätä, että totta kai siellä oli paljon poikia maajoukkojen mukana ja ei hirveästi viisikkoreenejä pystytty vetämään, mutta ne ketä oli, niin saatiin hyviä niin vauhikkaita reenejä aikaiseksi ja sitten oli tosiaan jokunen päivä siinä vapaatakin, niin sai vähän ladata akkuja. Eilinen Jyppeli oli aika erikoinen näytös, 10 maalia vastustajan verkkoon. Ootko ennen vastaavaa todistanut? No ei ainakaan ihan lähimuistissa ole, että tuommoista olisi tapahtunut. Että varmaan niitä joskus on ollut, mutta ihan, niin kuin sanoin, niin pelattiin hyvää peliä ja saatiin onnistumisia leveltä rintamalta ja oltiin aika tehokkaitakin siinä pelissä sitten. Mutta toki pelejä on mukava joskus pelata. Tuollainen peli herättää selkeästi paljon keskustelua varmasti molempien joukkueiden sisällä ja molempien joukkueiden kannattajissa, mutta mitä oppia tuommoisesta pelistä lähti teille matkaan? No varmaan se, että se oma peli kantaa, että ensimmäinen erä ei oltu ihan niin hyviä, mitä olisi pitänyt olla siihen lähtöön, että ehkä se, en tiedä painoiko se edellinen peli ja kaveri tuli sitten tuorena siinä, mutta jaksettiin jauhaa sitä omaa peliä, saatiin sieltä tulosta aikaa ja mun mielestä ei lopetettu missään vaiheessa sitä pelaamista, että jatkettiin samaa mallia, sen takia saatiin sieltä sitten niitä maaleja enemmänkin aikaiseksi. Sä olit tuossa ennen maaottelutaukoa vajaan kuukauden huilasit loukkaantuneena. Nyt olet 4 peliä pelannut sen loukkaantumisen jälkeen. Mitä kroppa tällä hetkellä tuntuu? Ihan hyvältä tuntuu, että saatu vammoja aisoihin ja niin tuntuu ihan mukavalta tasolla tuolla kaukalon puolella. Huomenna taas kaukalon puolella kotikaukalossa vastassa Rauman Lukko. Minkälaisia odotuksia tuohon peliin? Varmasti tiukka peli on tulossa, että kaveri hyvä kiekollinen joukkue, joka liikkuu paljon ja pelaa aktiivista kiekkoa ja varmaan meidän pitää siihen aktiivisuuteen mätsätä ja puolustaa hyvin tiiviinä viisikkona ja saa sitä kautta hyökättyä myös tiiviinä viisikkona, että saadaan painetta sinne hyökkäyspäin.